Tää video on Lil Jonnisen kuvaama, joten menkää Lil Jonnisen kanavalle tuolla deskissä, koska se on tosi hauska jätkä ja se tekee hyvää räppiä. Pus moro! Nyt sitten pitäisi jostain se Jussi Kalle löytää. Ei saatana. Aika seksikästä. Täällä ollaan nyt ollaan täällä Burger Kingissä tosiaan ollaan. Ollaan täällä Burger Kingissä tosiaan. Syötiin hampurilaisia tässä. Tässä syötiin hampurilaisia. Joo, kyllä syötiin. Haluuko Vasabi sanoa jotain viisasta tähän väliin? Hienon lahjan tälle herrasmiehelle. Piipo invades. Pissikakka on hausu. No niin, naiset on jättänyt meidät, joten Vasabi, Jonninen, Joonas. Nyt me lennään. Aha, invadessa on lukas. Me mennään kohta invadessa. Onko tää vessa auki? Okei. Okay. Siellä on juoit. Abortti kone wrong. Mulla on herpes. Se tekee tästä 150% paremman. Nyt mä gamer momasin sut, tää on Victory Royale. Epic gamer moment. Lossing.